niin tervetuloa taas seuraamaan hulluutta, jossa on 2 tahtia ja sinistä savua. Eli nyt on käynyt se, mikä monesti käy kaikille, jotka tekee tämmöisiä autotalliprojekteja. Eli mitään projektia ei saada valmiiksi ja sitten aloitetaan aina vaan uusia. Ja nyt tässä videossa olisi tarkoitus aloittaa uusi projekti. Ja nyt kun tähän mennessä mä oon virittänyt vaan näitä mopoja, niin nyt olisi tarkoitus tehdä uusi aluevaltaus. Ja mulla on tässä nyt, tuolla on potilas tuolla säkin alla. Ja paljastetaanpa se nyt ja katsotaan mitä siellä on. Yksi, 2, 3. Elikkä hyvät katsojat, nyt minä alan virittää perämoottori. Elikkä nyt mä oon ostanut torista tämmösen, se on 4 hevosvoima Evinrude. Ja olisiko tässä ollut nyt vuosimalli joku 1973. Elikkä tää on 50 vuotta vanha. Ja mä en edes tiedä toimiko tämä. Mutta muistaakseni se myyjä sanoi, että siinä on puristuksia. Ja nyt mua on jo pitempään kiehtonut ajatuksen tasolla perämoottorin virittäminen. Se on aika semmonen koominen ajatus. Ja parastahan näissä pienissä 2-tahtimoottoreissa on se, että näitä pystyy periaatteessa aika helposti virittää. Kun ne on niin pieniä, niissä on niin vähän osia. Ja mikäpä olisikaan hauskempaa kuin laittaa perämoottorin tehoputket ja sitten juhannusyönä järveltä kuuluu hirviä naukaisu. Kyllä on uskomattoman mahtava ajatus, että väjättäisi järveselällä viritetyllä perämoottorilla. Ja tämä on tosiaan niinkin hullu vähän, että tässä on 2 sylinteriä. Siihen aikaan kun näitä on valmistettu paljon, niin se on ollut hyvinkin yleistä, että näissä on monta sylinteriä. Ja mä alusta asti selvitin, että tässä olisi 85 kuutiota tai jotakin sitä luokkaa. Ja siinä on vain 4 heppaa tehua. Ja nyt musta vähän tuntuu, että se pitäisi olla kohtuudella mahdollista tuplata tuo teho. Eli mä nyt haluaisin tehdä tästä semmosen 8 heppasen Evinrude. Ja sitten mä nimeän sen Revinrudeeksi. Tuohon tulee R. Sitten se reppii niin älyttömästi. Tai sitten sitä saa repiä käyntiin. Ja luultavastihan tää projekti ei ikinä valmistu, mutta minä nyt kumminkin oon ainakin aloittanut. Katsotaan mitä tästä tulee. Tärkeintä on, että saa näprätä jotakin. Ja nyt olisi tarkoitus aloittaa sillä, että mä vähän tutkin tätä. Katsotaan, että onko tässä mitään pahaa vikkaa. Ja kokeillaan laittaa tää käymään ja sitten mä laitan tämän veneeseen kiinni ja alkaan kokeilemaan sitä tuolla järvellä. Kokeillaan, että kuinka lujaa se kulkee vakiona. Ja sitten kokeillaan joku kiihdytystesti. Ja sitten voisi vielä kokeilla, että paljonko se kuluttaa bensaa. Ja sitten puretaan ja aletaan viilaamaan. Ja mitään järkeähän tässä ei tietenkään oo. Mutta mä oon ajatellut sille, että jotkut pelaa pelikoneetta, kolikko-automaattipelejä pelaa, niin kyllä mun mielestä tää on järkevämpää kuin se. No ja ensimmäinen juttu mitä kokeillaan missä tahansa polttomoottorissa, jos haluaa tietää, että onko se kunnossa, niin se on, että onko siinä puristuksia. Ja no, tämä vauhtipyöristä pyörittäminen, tämä on aina vähän tulkinnanvaraista. Siinä siis pitäisi tuntua sellaisia pykäliä, että se sillain plopsahtelee. Ja kyllä se tuntuisi ihan hyvinkin. Siinä on aina semmonen jäykkä kohta ja sitten se plopsahtaa ja jäykkä kohta ja plopsahtaa. Se on monesti kyllä tosi vaikea arvioida, mutta kyllä mä sanoisin, että tämä on jopa yllättäenkin hyvä. Eli tämän pitäisi käydä. Sitten kun siinä on puristuksia ja jos se saa polttoainetta ja kipinä, niin se lähtee takkuun varmasti käyntiin. No niin, ja sitten kokeillaan tuleeko kipinä. Ja ei tuu ihan mykkiä. Kokeillaanpa toisella tulupalla. Ei tuu kipinä.
Voi, eli Revinrude olikin romu. No se pitää alkaa selvittää, että miksi ei tuu kipinä. Tässä ei näy mitään sammutusjohtoakaan. Joo, eli aika helposti lähti tää mutteri irti. Ei ollut joku muistanut kiristää. Ja nyt tässä on 3 reikää. Tähän tarvis ulosvetäjä. Ja aluksi mä ajattelin, että eihän mulla oo tuohon ulosvetäjä, että pitää alkaa tekemään hirviä työmaa. Samaa lähteä kotiin. Mutta sitten mä löysin hyllystä tämmösen. Mä oon joskus muinoin, mä oon korjannut kaverille perämoottori. Se oli semmonen Mercury. Se oli vielä vanhempi kuin tämä. Ja siihen piti tehdä tämmönen ulosvetäjä, että siinä oli tämmöset haarat. Tällä sai viettyä sen potkurivaihteiston auki. Niin jollain käsittämättömällä tavalla tää pulttijako sopii tähän vauhtipyörään. On kyllä uskomaton tuuri. Ja sitten mä käytän näitä, tässähän on jenkkikierteet joka paikassa. Mun pitää varmaan ostaa niinku tuumakoon hylsysarja tähän. Mutta näillä kotelon kiinnityspulteilla mä pystyn ehkä vetämään tämän ulos. No niin, katsotaanpa lähteekö kohtuudella. Oho. Se lähti niin kohtuudella kuin voi lähti. Mutta voi ei. Kyllä täällä on nyt pahaa jälkiä. Elikkä nämä puolat on aivan halakeillut ja turvonnut. Eipä taida kyllä näillä puolilla tulla kipinä. Tässä on yksinkertaisimmat kipinäsähköt, mitä voi polttomoottorissa olla. Eli tässä on tämmöiset mekaaniset käreet. Ja aika yleinen vika näissä on se, että nuo käreet on hapeettunut ja se riittääkö sitten käyttää hiomapaperilla muutaman kerran. Ja mä ajattelin, että se olisi tässäkin, sen mä olisin tehnyt. Mutta ne on niin huonon näköiset nämä puolet, että tietenkin pitää kokeilla mitata, että voisiko ne olla eheijät. Eli nyt mitataan vastus tästä tulupahatusta tähän runkoon. Ja se näyttää 3,5 ohmia. Ja tuo ei minusta voi olla eheijä, kun sen pitäisi olla jotakin niin vähintään 5 kilo-ohmia. Tai jopa ehkä 50 kilo-ohmia. En ole kyllä ihan 100 varma, mutta koska tässä niin sytytyspuolen toisiopuolella tässä on korkea jännite, niin se tarkoittaa sitä, että tässä puolessa on älytön määrä kierroksia. Niin silloin se vastus ei voi olla kovin pieni. Tässä on 3,7. Mutta se on kyllä epäilyttävää, että näissä on molemmissa suunnilleen samaan verran. Sitten mä mittailin ja ihmettelin siinä vaikka kuinka kauan. Ja lopulta tuli siihen tulokseen, että se ei voi olla eheijä. Mutta sitten kun mä editoin tätä videota, niin mä huomasin, että missä se ongelma oli. Eli mulla oli tuo mittari kilo-ohmi asennosa, mutta silti mä jostain syystä luulin, että se näyttää ohmeja. Eli se vastus oli 3,5 kilo-ohmia ja se on aika lähellä sitä 5. Eli mitään vikkaa ei ollut. Eli mikäli mä nyt tämä oikein pähkin, niin tämä on rikki. Tässä ei ole mitään toivoa, että nämä toimisi. Voihan se tietysti olla, että mä mietin tämän nyt väärin, mutta on nämä kyllä aika pahan näköistä. Mutta kokeillaan hiukan näitä kärkiä hiekkapaperilla ja kokeilla, että tulisiko kipinä. Että tapahtuisiko ihme. No niin, nyt hio niitä kärkiä. Ja kattoko. Valtavaa kipiin. Mutta toisesta ei tuu. Elikkä insinöörin logiikka petti. Mutta miksi vaan toinen toimi? Pitää kokeilla hiukan lisää. No niin, nyt hioin lisää niitä kärkiä, niin nyt tulee molemmista. Jotakin outoa siinä kyllä oli, kun välillä tuli toisesta, sitten meni toisinpäin, että toisesta tuli ja toisesta ei.
Mutta kyllä niistä molemmista tulee aika terveen näköinen kipiin. En ois kyllä uskon. Oli melko varma, että ne puolet on rikki. Mutta aina sitä oppii uutta. Mutta siinä oli yksi se tärkeä vihje, mistä oikeastaan pystyykin päättelemään, että ne olikin eheät, koska se oli molemmissa samaa se 3,5 ohmia. Jos ne olisi ollut rikki, niin se olisi ollut melko epätodennäköistä, että ne olisi ollut samat. No niin, jos sitten katsotaan toinen perämoottorin vikapaikka, eli vesipumppu. Ja nyt tämä on kuullut huhuja, että jos pikkusenkaan pyörittää perämoottoria silloin kun se on kuiva, niin silloin menee rikki se vesipumpun siipipyörä tuolta. Ja nyt jos se pitää paikkansa, niin mä rikkoo sen justiin. Vähän kyllä epäile. Mutta käyntiin sitä ei saa laittaa kuivun. Niin siellä on kuuluisa siipipyörä. Ja sehän on eheä. Se on yleinen perämoottorivika, että tämä on rikki. Se jauhautuu ihan mäskiksi. Mutta tämä on jopa hämmentävänkin hyväkuntoinen tämä moottori. Ja tässä on mopo vesipumpu siipipyörä. Mutta näissä on sellainen ero, että tässä perämoottorissa tää on kumia. Nämä taipuu nämä siivekkeet. Ja tässä tää on tämmöistä kovaa muovia. Ja se johtuu siitä, että tämä perämoottorin pumppu pitää pystyä imemään. Tämä pystyy imemään sen toimintaa, vaikka tämä olisi kuiva. Koska tämä kumisiipipyörä on niin tiivis, että se, sitten kun se alkaa pyöriä, niin se alkaa imiä tuolta. Mutta tämä ei pysty imemään, tämä mopon pumppu. Tämä vaan heittää sitä vettä sinne sivulle ja sitten se työntää sitä eteenpäin. No niin, tuokin oli hei. Minähän pääsen kohta ajamaan tällä Evinrudeilla. No niin, nytten kasasi se, paitsi ei oo kaasaria. Ja jätin sen potkuriosaa irti, niin se ei pyöritä sitä pumppua. Ja kokkeilenpa pärähtääkö. Laitetaan cleaneria tuosta. Ja annetaan sille myös vähän 2-tahtiöljyä, ettei aivan kuivana pääse pyörimään. Siitä hyvää motuulia. Jos se käynnistyy, niin tästä lähtee kyllä kovaa ääni. Mutta siinähän ei ole mitään uutta täällä. Evinrude toimii. Mahtavaa. Sitten vielä kaasari. Tää kaasari on ihan eheän näköinen, mutta käytetään nyt vielä auki. Katsotaan, että näyttääkö se ihan okolta. Anteeksi. Onkos tämä niinku... Onko tää puuta vai muovi? Vai metalli? No ei tämä kyllä oikein. Ei näytä hyvältä. Lisäksi tuo pääsuutin näyttää ihan tolokottoman isolta. Siinä on niinku tyyliin 2 millin reikä. No ei tässä periaatteessa muuta vikkaa näytä olevan, koska tämä on kyllä melko kulahtaneen näköinen. Ihan niinku olisi jossain Tsernobylissä ollut tämä. En oo kyllä ikinä nähnyt tämmöstä kohua. Mutta ei tämä ole ainakaan mikään onttokappale. Tää on niinku jotakin korkkia. Mä kyllä vähän epäilen, että tää saattaa vuotaa. Se näytti, että se ei niinku painanut sitä neulaventtiiliä oikein kunnolla. Mutta kokeillaan pitääkö se. No niin, leikkasin itse tiivisteen tähän. Ja sitten vaan kaasari kiinni. Tuossa on näköjään tommonen hirviä rappu tässä liitoksessa. Mutta minä olen nyt vuosikausia käynyt sitä ei vaikuta kurssia tuon erikois-S:n kanssa, niin mä tiedän jo oikeastaan suorilta, että tämä viilaaminen ei vaikuta yhtään mitään. Voihan sitä tietenkin kokeilla, mutta en ainakaan ekana ala tuota viilaamaan. No niin, nyt laitoin bensaa ja tarkistin, että tuo hana toimii. Katsotaanpa pitääkö kaasari bensat sisällä.
Kyllähän se pitää. On se laatuvehe. Ei tuolta hikkoille. Olisiko nämä vaan löysällä? Oli. Hölmö ei ollut kiristänyt kunnolla. Mutta ei voi vastustaa kiusasta kokeilla, että miten se käy tuolla kaasarilla. Nyt saa kyllä naapurit hermormaaksi, mutta no oiskaan ne jo saanut. Ho. Sehän toimiko kello. Kylläpä oli hyvä ostos. Olisikohan ollut 70 se hinta. On kyllä. Nyt ei muuta kuin järvelle. No niin, nyt olisi aika sitten lähteä Evinruden testiajolle. Pistin tankin täyteen bensaa. Toivottavasti ei vuoja auton perälle. Sitten mä otan rekvisiitaksi mukaan kalastusvehkeet. Minähän on nuorempana ollut kovaa kalamies. Mutta sitten jossain vaiheessa vaan kävi se, että ei vaan saanut enää kalaa. Se oli aivan turhaa touhua. Mutta nyt kun menee vesille, niin pitää pari kertaa näön vuoksi heittää. Ja sitten kun minä olen aina ollut semmonen, että kaikkea on pitänyt itse tehdä, niin mullahan on täällä itse tehtyjä vaappuja. Tällä on saatu joskus hauki. Sitten tässäkin oli kiinni, mutta tässä ei niinku toimi. Tässä ei ole oikeanlaista uintiliikettä. Sitten tässä on tämmönen vähän niinku tämmönen syvämeren vaappu, että tällä oli toive, että saisi semmosen 20 kiloisen hauen, mutta tämä menee niin syvälle, että se vaan ottaa partaa, ahdin partaa sieltä pohjoista. Tätä voisi kokeilla. Ja sitten mulla on tämmönen pieni kultaresääne. Kaikilla kalamiehillä on varmaan joku tietty uisti, joka on aivan niinkö sillä on vejetty aivan kauheita vonkaleita, niin minulla se on tämä pieni kultaresääne, missä on tämmönen rubiini tuossa. Mulla oli kerran tämmönen pienenä, siihen tarttui muutama tosi iso hauki, mutta ne jotenkin pääsi aina irti ja sitten yksi oli lohkassut palaan tuosta rubiinista. Ja sitten lopulta mä menetin se jäi johonkin kiveen. Sitten se muuttui ikilegendaksi se resääne. Ja mitään haavia tai pihtejä ei oteta, että silloin varmasti tulee. No kyllä ne pihit on pakko ottaa, kun se on muuten niin vaikea saada irti se uisti siitä kalasta. No niin, nyt ollaan tässä järvellä. Tällaista on 20 vuotta sitten käyty kalaa. Silloin lähti kalaa, enää ei. Mulla on tämmönen vene, että tällä ei ole moneen vuoteen käyty tuolla, niin tämä oli täynnä multaa ja lehtiä. Mutta löytyi vielä avaa ja tuluuppa. Otan tuluuppa kiinni. Sitten laitetaan Evinrude kiinni. Täällä on hauska. Täällä on moottoritehon rajoitus 2,2 kilowattia, niin se taitaa olla just sen 4 heppaa mitä tämä on. Että näin vakiona se vielä on laillinen. Tässä ei muuten oo semmoista puista perälautoa tuossa. No, ehkä se kestää. Sitten vesille. Oi. Ootanpa tuleeko vuoto heti. Vesi on tyyni.
Hyvää keli perämoottorin ennätyksessä. Aika matalalla uituulta. Aika matalalla tuo potkuri. Kyllä katse on se siellä upoksissa. No niin, laitetaan pari vinrudeja tulille. Nyt kyllä jännittää. Ja ei toimi. Kyllä sitä saa repii, se on reviinrude. Se oli ei. Ei, nyt se varmaan kasteli tulupat nyt. 10 metriä päästiin juolla. On se työmaa. Ei. Ei mihin. Kun se käynnistyy, niin ne ensimmäiset sekunnit, jos siinä on ryyppy liian kauan päällä, niin sitten se kastelee tulupat. Ja nyt se varmaan kasteli. Että jos sitä tarpeeksi kauan nykkii kaasupohjassa, niin se saattaa kuivattaa. On se paska. No pitää mennä takaisin ja hakea tulupaan voi. Sitten vähän aasinpotkua, jos se tällä. Pitäisköhän mitään muuta ottaa? Pitäisikö ottaa koko hylsysarja? Otetaanpa sarja ja sitten vielä pihi. Kokeilenpa lähtisikö se pelkällä aasinpotkulla. Tästähän se tykkäsi silloin aatotollisakin. Yrittää. On ne paskoja vehkeä.
Mulla alkaa epäilyttää, että tuo kaasari on jotenkin tukossa. Miten se voi olla? Eihän tästä oo mihinkään. Ei tämä nyt näin paska voi olla. Ei se saa ilmeisesti bensaa tuosta kaasarista. Kauankohan on mennyt aika? Joku tunti. Tuleeko kaasuttimen bensaa? Tulee. Siis miten voi olla, että se tallisä lähti? Se kävi tosi kauan. Ei oo mitä elämä ihme. Onko ne tulupat vaan sitten niin märät? No on se aika märkä. Ei se vaan ota bensaa tuolta itse kaasarista vissiin. Voiko olla niin paska tuuri, että sinne on mennyt joku roska? Mikähän siihen keksi? Nyt kokeillaan semmoista, että työnnetään paineella tätä cleaneria tuosta kaasarin pohjaruudusta. Oho niin. Ja ei. Nyt mä koitan vielä viimeistä juttua. Ja tuolla cleanerillä yritän pitää sen käynnissä niin kauan kuin mahdollista. Jos se sitten lämpenisi. Ei haluu. Luovutus. Moottori vuotti tällä kertaa. Ei tämä näin pitänyt mennä. Pitäis joku kirros nyt keksiä tuolle. Kyllä oli pettymys. Kyllä sitä sai oikeasti repii. No. Talvi tulee kohta. No niin, ja näinhän siinä tietenkin kävi. Rakkinen ei suostunut edes käynnistymään. Se vähän vaikutti siltä, että siinä on joku, että se ei saa imettyä tuolta kaasarista sitä bensaa. Se aina hetken aikaa kävitellä cleanerille ja sitten loppu. Ja tarkisti, että tänne tuli tänne kohokammion bensa. Ainut selitys on ehkä, että se kävi niin huono tuuri, että se on mennyt se pääsuutin tukko. Vaikka tää kaasari oli ihan puhas. Tai sitten se on vaan jotenkin niin kranttu, että se kyllä siinä alussa pörähti, mutta se varmaan siinä kasteli tuluvat sitten. Ja se ei varmaan sitten pystynyt enää polttamaan tätä bensaa. Sen cleaneri se pystyi sytyttämään. En tiedä. En kyllä löydä etes sanoja kuvailemaan tätä pettymystä. Se niin hyvin kävi silloin tällä tallissa. Nyt tehdäänkin semmonen homma, että mä kokeilen tätä nyt tässä tallissa, niin mä oon aivan varma, että nyt se toimii. Ei se vissiin oikeasti pelaa enää. Voikohan tämä nyt vaikuttaa jotenkin, kun mulla on tää potkuriosa nyt kiinni, niin ahistaako se tämä sitä jotenkin?
kuollut. Kyllä sen täytyy olla tämän kaasarin tukossa. Mä katsoin äsken, että saako se kipinä, niin tosi hyvän kipinä saa. Ja kaasarinkin tulee bensaa. Suutin ei ole tukossa. No niin, nyt tässä leivisi tämmönen, että täällä reijässä on suutin tuolla perällä. Ja se menee niin tähän reikään, mistä tämä suuti sitten imee polttoainetta. Ja nyt mä ymmärrän, miten tää toimii. Sen takia tässä on niin iso reikä, kun tämä ei ole se varsinainen pääsuuti, vaan se pääsuuti on tuolla perällä. Ja se on nyt varmaan sitten mennyt tukkoon. Siitä ei ainakaan valoa päästä läpi. Ja nyt pitäisi saada se ulos sieltä. Ja mä koitin sitä pikkusen vääntää, mutta se tuntuu olevan aika tiukassa. Ja mä en halua halakasta sitä sinne. Niin mä kokkelen lämmittää tätä kohokammiota nyt kuumeliimapuhaltimella, että jos se suostus lähtee sieltä. Ja eilen. Ja sitten polttopillillä. Tässä saattaa käydä heikosti. Mutta mulla on lämpömittari, niin ei pitäisi käydä. Joo, no se ei lähde irti se suuti. Mutta siitä kumminkin nyt meni VD40 läpi. Ja aivan kauheasti tekisi mieli kyllä yrittää saada se irti, että saa sen kunnolla puhistettua. Tässä on nyt semmonen tilanne, että pitää malttaa mielessä. Se saattaa vaan hajota kokonaan, jos mä yritän irrottaa se. Niin koitetaan nyt vaan puhaltaa se puhtaaksi. Kyllähän sitten menee läpi kuitenkin ihan hyvin nyt. Jaha, siitä se oli näköjään kiinni. Se oli tukossa se suuti sieltä. Nämä on kyllä taas niin näitä henkimaailman juttuja. Ei voi käsittää, että se kerran toimii ja kaasari on puhistettu. Mutta sitten kuitenkin ehtii mennä tukkoon. Ihan niin kuin olisi oikeasti joku kohtalo-ivo. No nyt on harmi, kun ehdittiin vettää se veneen jo talavitelloille periaatteessa. Olisi kyllä hauska tietää, että paljonko tämä kulukee. No, mutta jos en nyt päätä vielä käydä kokeilemassa, niin seuraavassa videossa aletaan sitten purkamaan ja ihmettelemään, että miten tämmöistä voi virittää. Mulla on jo mahtavat suunnitelmat, että mitä mä aion tehdä. Oikein kutkuttaa ajatus päästä muokkaamaan tätä. No niin, tässä olisi projekti Revinrode eka jakso ja kiitos kun katsoit Perämoottori Akatemia video. Nähdään taas seuraavassa jaksossa.